Tervetuloa rakkaat katsojat tänne Unboxerin villiin maailmaan. Olko tää sitten Video Unboxer Season 3 osa 20? Oi saatana, jo 20 perhana. Siinä on vielä öö, 36 laatikkoa vielä unboxaamatta. Ja tämä on siis, niin okei, okay, siis 30, 37, jos tämäkin lasketaan. Mutta hei, jos te katsoitte tuolta YouTube-kanavalta mun spesiaalin tossa, missä mä tota, katselin, esittelin siis, tota noin, niin mun kotiteatterisysteemiä, niin kannattaa siis katsoa ja kannattaa tilata YouTube-kanava, jos satuitte, tai siis ette huomanneet sitä. Niin, tota noin, niin, siinähän mä sanon, että tota, mä vähän muutan tätä unboxeri, ilmestymistahtia, eli kävi sitten sillain inno, on, innokkaasti, onnekkaasti silleen, että mun työkaveri Seppo sitten kysyi, että hei kuulas, että mä sain videot tuolta yhdestä studiosta, että tota, tuonko mä tänne? Mä otan, all right, tuo vaan, kyllähän nyt videonauhureita aina tarvitaan, kuten huomaatte, tuossa on tommonen kasa noita niin rikkinäisiä mutta kävikin sitten näin onnekkaasti, että nämä Sepon saamat videot sitten olikin Super VHS, JVC malli Super VHS ja niissä on tota toi TBC kuvan parannuspiiri. Mä olin siltä, ui, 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 saatana vieköön, nyt kyllä lykästi ja siis nämä on täysin pakasta vedetyt, niinku tosi vähässä käytössä varmasti ollut ja niin, eli ne on nyt siellä mun töissä ja mä ajattelin, että mä siellä vallan niin kuin kaappailen kaikki sitten tuossa. Niin, mä oon aikaisemminkin tähän asti tehnyt, mutta mä oon tehnyt sen sillä, että mä oon, mä oon tuonut sieltä toi, se mun kaappauspiuhat ja nämä tänne kotion viikonlopuksi ja täällä jatkanut. Mutta, mutta, nyt mä ajattelin, koska se TBC-video on siellä, enkä mä tietenkään videoita ala edestakaisen siirtelee, niin, tota, niin mä ajattelin, että mä siellä kaappaan. Eli tää jonkun verran ehkä aavistuksen hidastaa tätä. Ka kaappaamistahtia ja siis tarkoittaa myös sitä, että vähän hidastaa unboxeri-videoiden ilmestymistahtia, Mutta tähän asti se on ollut sillä että suurin piirtein niin kuin mä oon tehnyt näitä saa 1,5 viikossa, niin nyt sen ehkä menee niin kuin kerran viikossa. näin mä nyt ajattelin jatkossa tehdä. Ja, ja siis niin kuin aina sunnuntaina tulee sitten uusi Unboxer-jakso. Eli nythän mä nauhoitan tätä keskiviikkona, mikä on täysin pöyristyttävä. Ennen kuulematta, että mä en niin kuin lykkään videojulkaisua noinkin paljon. Mutta niin kuin mä ajattelin, että mä sen nyt vasta niin kuin julkiseksi tuossa niin sunnuntaina. Niin, niin, mutta sitten tästä lähtien aina sunnuntaisin on unboxeri. Mutta niin se siitä vitun lätinästä. Ja nyt aletaan sitten tuota noin niin katsomaan, katsomaan tota, vähän meidän juustolaatikkoa. Mitäs sieltä löytyy? Oi, perkele. Noni. Wrestling! Uuu, vittu wrestlingiä naamioitu murskaa ja oi saatana, oikein K16. Ja siellä on oikein heti tommonen vauhdikas, Uh, miskä tota sanotaan tuommoinen perseellä, hypätään pään päällä, niin miksi tota liikettä sanotaankaan, niin se on heti semmoinen liike menes, meneillään. Ja täällähän on heti tämmöistä faggot on, on, kyllä niin kuin, tässä on naistenkin wrestlingkin. Mutta mistä tässä on kyse? Kivikova elokuva amerikkalaisen ammattipainen väkivaltaisesta maailmasta. Lämärin tyylin. Okei, no siinä on periaatteessa ihan hyvä konsepti, mutta mä en oo ikinä kuullut tästä Lef, Lef, Grant, The Wrestling Movie. En oo ikinä kuullut tämmötteistä. Mutta niinku tää voi olla joko täydellinen kalkkuna tai niinku siis todella tympäätä tylsää paska. Voimakas kuin sarvikuun. Sellainen voi olla vain naamioitu murskaaja. Eli varmaan saa sitten tää Grunt... Ui vittu, hei! Tää on New World uh, Pictures tuotanto ja Allan Holtzman on ohjannut. Eli siis, jos ette tiedä kuka on Allan Holtzman, niin hän on muun muassa ohjannut Forbidden World elokuvan Roger Corman. Onko tää Roger Corman tuotantoa tää? Tää ei ainakaan lue kannessa. Kyllä se lukisi, jos olisi. Mutta niin kun, kyllähän siinä on alamies, joten tää on pakko olla perha, perkeleen hyvä kyllä. Oi saatana, kova kama. Ja sitten hei, meillä on heti tämmöistä varmaan eurooppalaista rikoselokuvaa. Euroopan film presenteerar, veriset dollarit. Ai, ai, ai. Vi hörs. Joo. Ai vittu, no niin, nyt on, nyt on, musta tuntuu, että tämä voisi ollakin vähän harvinaisempi kasetti, ei, ei ole kyllä näitä, näitä filmivideon, niin näitä vihreä kantisia, ei näe nyt ihan joka kioskilla vastaan kyllä enää nykyään tuu, että niin näitä samassa sarjassa on julkaistu monta hyvää, esimerkiksi Kinkon kauhun saarella, kauhun pesä, no ette te varmaan niitä välttämättä sieltä huomannut, mutta trust me, ne on siellä, monta hyvää julkaistu, mutta niin tästä mä en tiedä kyllä kauheasti mitään, että mistä on kyse? Ei tämä välttämättä olekaan eurooppalaista rikoselokuvaa. Näyttäisi aika amerikkalaiselta poliisi, poliisis toimotta. Niin joo, joo. Chris, Zanussi on ohjan. No, se on varmaan kova Zanussimaan noita elokuvia. Oi saata, nyt on kova. Nyt on kova, soturit. Ui ui, eli australialainen prätkäleffa, minkä mä oon täällä niinku parinkin kertaa vissiin esitellyt. Ja toisen kerran supersäkissä. Joskin silloin mä puhuin tosta VTC-videon sinikantisesta K20-versiosta, vai se K20, Exterminator oli ainakin K20, mä en muista oliko soturit, tai se olla. Mutta kuitenkin niin tässä on Oxford-videon julkaisu samasta leffasta, ja kuuleman mukaan tämä on leikattu. Siinä missä VTC-videon sinikantinen on leikkaamaton, niin tämä ei. Mutta siisti, mä tykkään tästä fontista, missä on tommonen justi, itse asiassa nämä on Videospace-värit, mikä on tossa noin tämmönen ton kasarityylinen tommonen fontti. tai tommonen kirjasin tyyli, mikä nyt onkaan. Siinähän on hienosti se. Ja Pääkallo on ihan siisti, mutta mä en tiedä onko toi ihan, ihan tästä sama. Ei, se, se on kyllä paljon siistimpi, mikä siinä VTC:ssä. Siinä on se äijän kuva vaan. Joo. Joo. Eräs politiikka ammutaan. Murhan silmin näkin on joukkomoottoripyöräjengin jäseniä. Heistä kolme tapetaan julmasti pientapahtuneen jälkeen. Bla bla bla. Oli. Tehtävästä tulee vielä. Mutta joo, nythän sekin, sekin on mukava sitten taltioida tonne kokoelmaan toi. Orka, syvyyksien kostaja, Richard Harris, ai saakeli. Tää on itse asiassa ihan, ihan katottava elokuva kyllä. Dino de Laurentiksen tuottama filmi kyllä, jos en tota noin, niin aivan, aivan tota noin, niin väärin muista. Joo, mutta niin kuin hyvä tappaja hai klooni. Ja, siis olin oikeasti silloin kun näin tän niin odotin täyttä paskaa, mutta olin, oli vilpittömästi yllättänyt, että tämä oli hyvin tehty ja, ja hyvin, hyvin, jopa jännittäväkin kyllä. Ja, siis, ellen nyt muista aivan väärin, mutta niin kuin, en muista, mutta niin kuin Richard Harrison, aina kova jätkä. Ja, eihän näitä Joes-klooneja ikinä liikaa voi olla vai mitä? Aamujahti. Hei hetkinen, mulla tää, tää varmaan kyllä on ollut aikaisemmin kyllä, mutta niinku, eipä tästä nyt kauheasti ole sanottavaa. Tää on varmaan joku tämmönen Ghostbusters klooni. Hei, Jason Lively tosta Night of the Creepsista näyttelee tässä. Ronald Emmerichin ohjaama. Okei, tää taitaa olla niinku Universal Soldierin ohjaajan varmaan ensimmäisiä filmejä sitten. Tai siis ensimmäisiä amerikkalaisia filmejä. Eikös Ronald Emmerich ole Saksasta kotoisin? Tai jotain. Mitäs tässä asiatiedossa on? Tämä uskomattoman hauska ja jännittävä komedia on ysi alussa pysytellyt elokuvateettereiden suosittujen listalla sekä Engl Englannissa että USAssa. Nuoren näyttelijän Jason Livelin muistamme elokuvasta Mieletön kesis. Ja hänen vastanäyttäjänä oli Chevy Chase. No joo, hän on, hän on myös näytellyt pääosan roolissa el elokuvassa Night of the Creeps. Okei. Okay. Totta turiset. seni Sitten... Oo sinners syntiset. No nyt on kyllä aika aikaas öljyttyä lihasta kannessa. Kannessa kyllä heti. Ja pumppu haulikko siinä. Vau, wow, mikä tää tämmönen on? No. Postimies Nino on laimisessa sadistisen seksipommin Franin kanssa. Talomaarin Gino on rakastunut siseränsä sophien. Pappi Alfonso, pappi Alfonso on rakastunut prostituoitu monaan. Rakkautta on ilmassa New Yorkin italialaiskaupungin osassa. Joo. Onko turvallista pettää vaimaa Serkun kanssa, jonka veli omistaa Magnum 357, joka harrastaa harrastuksena autojen räjäytys? No hei, siis tää kuulostaa, kuulostaa jo, absurdilta mustalta komedialta. Vaikuttaa hyvältä. Joo, en ole ikinä kuullutkaan tuommoista. Copyright 90, onks tää PM Entertainment Group, joten eli tämähän voi olla aika päräyttävää, päräyttävää setti. Mieletön, mieletön Hollywood. Siinä on. Tota, ei, mä katsoin, että se oli Eddie Murphy, mutta ei, toi kyllä on Eddie Murphy, tai joku tyyppi, tai joku tyyppi, mikä vähän, vähän näyttää niiltä. k -m, you like 'em. Ei kun niin. <laughs> joo, joo, siis tästä jätkien kanssa keskusteltuun, mitä vittua tää tarkoittaa? K-M, you like 'em, mutta niin kuin, sehän on C-M, you like 'em. Mä en oikeasti silloin tajunnut, mutta mikä vittu, k -m. Kiem. Kiem. Jotain klingonin kieltä vai? Mutta joo, siem. Se kuulostaa järkevältä. Joo. Myrkyllinen komedia filmiteollisuudesta. No, kasarikomedia. Aina tervetullut ratkaisu, kyllä. Elokuvateatterissa K8. Se ei kyllä povaa hyvä. Mutta pituus, tunti 22 minuuttia on mun mielestä ihan, ihan tarpeeksi tollaiselle filmille. Superkeikka. No ja jotain muija tynnyrissä. Jane Cortin, Jessica Lance, Susan Jane James. Joo, ainakin ne Jane Curtin Jane ja Jessica Lange on tuttuja, kyllä. Mutta mä en muista tekijöistä osaa sanoa mitään, paitsi tota, no niin, Samuel Jet Arkov, joka on ollut legendaarinen halpis tuottaja, kyllä. Joo. How, how to beat the high cost of living? Tuntiko? 50 minuuttia. Huh huh. Ja vuodelta kahdeksankymmentä. Aikamoinen. Aikamoinen. Komedia Pläjä. Mikäs tää sitten? Emanon. Nimetön. Hänellä ei ollut menneisyyttä vaikka koko tulevaisuus käsissään. Voisiko täällä joku aikamatkustus oma? En kyllä usko. Ei tää voi olla niin mielenkiintoinen. Oh, elokuva liikkuu mystiikan rajamailla, mutta on inhimillinen tarina elämästä. Ei vittu, ei vittu. Eman on useimmille vain kiusallinen harmi ilman toivoa ja pelastusta, mutta eräälle pienelle ihmiselle hän on ihme. No voi vittu. Niin? En, en tiedä En tiedä, en tiedä. Mutta mikä tää on nyt ja taas? Hei, tää selvästi on nää vi muutama viimeinen jakso Unboxerista on ollut teemana Don Johnson. Don, eh, anteeksi, Don Miami Vice Johnson. Eli mulla on monta näitä tämmöisiä tosi halpisjulkaisuja, halpis, halpis, julkaisuja Don Johnsonin vanhoista leffoista. Ja tääkin on vuotta 78. LA City on tämän nimi. Piru on irti enkelten kaupungissa. murha murhaaja jahtaa Hollywood tähteä. Eipä voisi kyllä olla geneerisempää juonta keksitte tähänkään filmiin kyllä. Mutta joo. Mä veikkaan, että Don Johnson on tässä niin kuin jossain ihan pienessä roolissa. Mutta näitähän tuotiin sitten Miami Vicein suosioon vanavedessä vedessä sitten Suomeenkin varmaan läjäkaupalla näitä sen vanhoja filmejä ja pistettiin se Tiedätkö, Miami Vice, kuva vaan kanteen ja sitten niin kuin, yritettiin huijata skideille, että viittetaan niin tämä on niin kova kuin Miami Vice. Vaikka se läheskään aina, ei paikkaansa pitänyt. High School USA, siinähän on Michael J. Fox, ee, eli Mar Martin McFly, Back to the Futureista. Sillä on tuommoinen vähän samanlainen luukki kuin Back to the Futureista, paitsi mä vaikka, että uh, Michael J. Fox on tässä vähän nuorempi kuin ku, tota, Back to the Futureista. Miltä se olla, tämä tämmöinen High School USA on? Ei tässä tietenkään sanota. Mutta joo, ei varmasti ole, siis mä veikkaisin jotain 80 70-luvun 80-luvun vaihdetta, tai 80-luvun alkua, ehkä samoihin aikoihin, kun on tehty Class of 84, jossa, jossa sekin on, Michael C. Fox on siinä, niin kuin ihan, ihan isossa roolissa kyllä, mutta niin kuin se on sinänsä vähän samanlainen, niin kuin on kilun näköinen. Ja mun mielestä tämä High School USA mulla taisi olla kyllä joka on tuolla, niin kuin, mutta niin kuin, ei voitte ymmärtää, että näitä on, niin kuin, näitä on saatavasti näitä filmejä, näitä on reilusti toista tuhatta, että ei voi kaikkea kyllä muistaa, mitä oli, mitä ei. Joo. Frank Stallone, War, Woman Against Rape. No niin, nyt on kova. Nyt on kovaakin kova, kovempi filmi tässä on. Jota ainakin se Stallonen velje, se on oikein isolla pistetty tuohon kanteen, että Frank Stallone. Kova, hyvin valmeutantunut tyttö mafia julistaa sodan raiskaajaa vastaan. No niin, ja tässä on taas asiatietoa, Sylvester Stallone nuorempi veli Frank Stallone esittää Volteria, okei, no sehän oli aikamoista asiatietoa, se, mä olisin voinut melkein arvata tästä kannesta, että kun tässä lukee isolla Frank Stallone, niin Frank Stallone varmaan esittää jotain tässä elokuvassa, hot damn. Mikäs tää tämmönen Video Express Matahari on? Joo. Oh, The Canon Group on tän, tän tota noin tehnyt. Ja ooh, Emmanuel Sylvia Kristel esittää tässä jotain roolia sitten. Ja ohjaus on David Gurfinkel. No sepä se on huvittava nimi. Gurfinkel. Joo, no. Oh, mistähän tässä on kyse? Olisikohan tämä jotain seksihommaa, jos tässä on? No kyllä, se näyttää siellä jotain semmoista puuhalevan toi sylviä Kristel. Se on semmonen, semmonen neiti se. se. sylviä. Joo. Matahari nyt sinänsä ei kyllä niin kauheasti kyllä tätä poikaa ainakaan houkuttele Kyllä. Sean uh, Collins, keikkä, Mulla on ihan, se, ihan tämmönen kuva, että mä oon tän, tän käsitellyt kansi jossain aikaisemmassa jaksossa, koska niin tää kansi näyttää niin tutulta. Mutta joo, siinä on Sean Collins elokuva. Oliko se tosta, oliko se nyt, mistä? Hei, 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 hei. Siis tää oli Dynastiasta, joo, vai Dallasista, mutta David Ritari S. Hasselhoff, Tellykojak Savalas. No oli sitten heti sanon. No siinähän ne on. Siinä on David Hasselhoff. Ui, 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 nyt on kova, nyt on kova vilmi. Saatana, oi saatana. Joo, no, joku tämmönen kiristysrikoselokuva on kyseessä, mutta ei voi olla huono. Ja David Hasselhoff. Anzionin taistelu. Ilmeisesti tämmönen klassikkoelokuva. Klassikko sotaelokuva. Klassikko -sota Sitten Robert Mitchum näyttelee tässä. Ja joku, jonkun Arthur... Robert Ryanin ohjaama. Ei, ei, ei tässä sitä. Directed by Edward Dmitrik. No okei. Okay. Who, who, who be? I don't know. Joo. No, se on sota-elokuva. Valmistus vuosi 68. Tohon aikaan tehtiin justiin näitä Kvajoen siltoja ja näitä. Kauhean määrä tuntuu, että näitä tämmöisiä sota-elokuvia sinne kyllä niinku. Lieneekö... <coughs> ollut se syy, että oltiin, USA oli Vietnamin kanssa sodassa, niin sitten piti tehdä niin näistä vanhoista sodista elokuvia, mitkä nostattaa sitten rintaman niin kotirintaman mielialaa sitten, että kyllä me kato hoidellaan nämä vinosilmät helpostikin, että, että kyllähän me hoidettiin niin natsikki ja japanilaiset, niin totta kai nämä Vietnamin hallitus kaatui sitten helpolla, mutta niin toisin kävi. Kyllä, selkään tuli. Tuli sitten Amerikassa, tuolla Vietnamissa, kuten kaikki varmaan se hyvin tietää. Joo, Great Smoky Roadblock. Okei. Videotrack ja kultakansi. Ai vittu, se on kyllä aina mahtavaa löytää videotrackin kult kultakantisia täältä kyllä laatikoista. Ai, ai, ai. Tää on joku tämmönen Smoky and the Bandit klooni. Ei, ei todellakaan tämä juntti, Juntti-komedia, Juntti tämmöinen kaahauskomedia, ei, ei ole kyllä meikäläisen sydäntä lähellä. Mutta hyvät näyttelijät, tässä on Henry Fonda ja Susan Sarandon on näyttelemässä tässä. Susan Sarandon on varmaan aika nuori tässä kyllä. Mitähän tämä on tehty varmaan joskus 80-luvun alkua tai sitten, no, sitten jotain 70-luvun puoliväliä tai jotain, en tiedä. Tämä takakansikaan on, ei siihen mitään valoa kyllä. Niin kuin, luo kyllä ollenkaan. Yleensäkin videotrakkeja oli tosi huono, kyllä on varsinkaan kultakalttisissa ajassa niin kuin ilmoittaa niin kuin teko tekovuotta. Mikähän siinä noiden aikakausin niin videojulkaisuissa on, että ne ei ole voinut kertoa siinä kannassa niin kuin vuotta, koska se filmi on tehnyt. Ilmeisesti ne halusi niin peitellä, että ne ei ole, niin kuin, että niin kuin, joo, ne että kaikki videovuokraat luulet, että nämä on ihan uusia filmejä, vaikka se ei aina läheskään pitänyt paikkaansa. Tää pääsi kummallista kultakantiselle VT-selle. Suositusrikarin maltilliset 15 vuotta. Oho. Mutta tää ei ole mikään yllättävä. Kesto 90 minuuttia. Aina se vittu 90 minuuttia. Vaikka se kestäisi kuinka kauan. Tai kuinka vähän. Oi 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 oi. Lisää kultakantista vittu. Ja nyt on hieno. Mustan lesken kirous. Tässä on kyllä siisti kansi. Tää on mä oon aikaisemminkin hypistellyt tätä jossain, mutta ikinä mulla tätä ei ole kyllä ollut. Että onks tää joku jättiläis filmi. Se olisi kyllä perkeleen hieno. No, ainakin se vähän viittaa kansi kyllä siihen. Mutta mitäs tässä nyt oikein sanotaan sitten? Joo, juttua tutkimaan palkataan etsivä Higbie, hän saa kuulla uskomattoman tarran mustasta leskestä, hämähäkistä, jonka puremaan nainen aina täyden kuin aikaa muuttuu valtavaksi hämähäkiksi. Eli vähän niinku kuin Oh damn, tää on kyllä hieno, hieno juoni idea, kyllä. Ai saatana, täytyy kyllä katsoa ihmeestä. Mustan lesken kiros. Onko katsojat siellä? Oletteko te siellä kotikatsomassa kattonut tuommoista elokuvaa? Mä en oo nähnyt aina. Heittäkää kommentti. Sitten meillä on suuri joukkoteurastus natseja vittu, Star Video, vittu, 83, 82 vuodelta 82 vuoden star video julkaisu kyllä. Ai perkele, Richard Burton ja Marcello Mastroianni. Eli italialaista tämmöistä natsi toisen sodan elokuvaa kyllä. Ne Italiassakin tehtailtiin aika paljon. Paljon just tämän tyylisiä filmejä. Lieneekö se sitten ollut taas niin in, innottaminen nämä justiin vaijojen sillat, kun ne oli menestyneitä, että ne halusi tehdä myös sotafilmejä, koska silloin 60-luvulla länkäri- ja sotaelokuva myi hyvin. Että ne on varmaan sen takia tehnyt näitä sitten, niin kun, kuiten sitten oma, kuitenkin oman eränsä kyllä. Ja tämä perustuu Alistair McLeanin kirjaan. Kotkat kuuntelevat. Jaa, ei puhutukaan. Tässä vaan viitattiin siihen. Annetaan uskoa, että se niin kun, perustuu siihen. Mutta ei välttämättä perustukaan kyllä. Joo. Sitten vielä yksi. New Yorkin hupsut. Almost you. Noho. ja vain niin. Eli tää on näitä justiin näitä tämmösiä tosi halpis, halpis kasetteja, box office videon tämmönen hopeekantinen ja nää on kyllä niin, nää on kyllä niin, niin tämmöstä skeidaa, tämmöstä pakkopullaa, että kun näitä kun tulee kirppiksellä vastaan, niin ei, käytä harkintaa ennen kuin ota. Ellei se nyt ole joku 10 senttiä, niin sinä teet paljon häviä, mutta jos nyt pyydetään 10 euroa, niin ei, hei kannata, ei kannata kyllä. Mä en yhtäkään niin kuin semmoista niin kuin tosi niinkun harvinaista kyllä näitä tästä julkaisijalta tiedät, tai semmoista kauhean haluttua kasetti. on se ehkä jotain hyviä, mutta niinku ei mitään semmoista niinku ei mitään koti ole kirjoitettu. alkaa taas, alkaa taas henki loppuun, mutta pakko vielä jaksaa. Super Oi, oi, Vittu! oi, oi, oi.

Nie, en mä muista, lukisiko tässä, lukiko tässä missään Roger Corman, en mä tiedä, mutta todennäköisesti voi olla. Mutta se, mikä tekee tästä hienon löydön, ja minä kiitän Esa Turusta, joka toi näitä muuten roskiin meneviä kasetteja, siis se Strodoks oli toinen niistä. Mutta tästä, minä kiitän tästä hienosta aarteesta, nimittäin tässä on niinku todellista, todellista tota noin niin, ei vittu toivottavasti kukaan ei ole nauhoittanut tähän päälle, on peitetty toitosta. Niin todellinen tota, video vuokraamo historian havinaa, sillä tää on ensimmäinen koskaan Suomessa suomenkielisellä teksteillä julkaistu videokasetti. Kyllä. Ja ihan 70-luvun lopulla tämä on julkaistu. Ja tosiaan niin vaikea kyllä sanoa, minkälaisella painoksella tätä on julkaistu. Oh. Color, 64 minuuttia. Onpas kompakti pituus kyllä tämä. Vittu siisti. Mutta niinku, vittu siinä on, että ne osas tähän pistää niinku minuutin. 64 minuuttia, mutta niin kun, näissä myöhemmissä ne on heittänyt vain 90 minuuttia, että niinku, en tiedä, en tiedä kyllä. Mutta joo, siis takaisin itse asiaan. Niin tää on julkaistu 70-luvun lopulla ja siis mulla nyt ei ole just sitä Gorehoundia, missä se luki se julkaisupäivämäärä. Se on se joku, numero, missä käsitellään suomi palstalla sitä, näitä prätkäelokuvia. Mutta jos en nyt väärin muista, siinä oli, tota, oliko se toinen päivä, 12. 1979. Ja jos mä muistan oikein, se on täsmälleen sama, sama päivä, kun meikäläinen on syntynyt. Ui, ui, voi vitsi, se olisi kyllä aikamoinen yhteen sattuma. Mutta ainakin sen mä muistan, että se oli niin kuin jotain joulukuuta 79 kyllä. Joo, mutta siinä se on. Tässähän ollaan melkein yhtä vanhoja ukkoja tämän, tämän tota kasetin kanssa. Ja siis minä. Ja tota noin, niin onhan se, onhan se kyllä mahtavaa. tää on niinku semmonen, semmonen tota kulttuuriteko kyllä. Ja tämän skannaaminen, että kyllä siinä on, siinä on kyllä niin kuin tulevaisuuden polville kyllä niin kuin ihmeteltävää. Itse elokuvasta taas jälleen en kerran osaa sanoa mitään muuta paitsi kuin mitä kansi mulle kertoo. Eli Jack Nicholson totta kai aina hyvä. Ja sitten on tässä Cameron Mitchell. Sehän on tiukka jätkä. Näyttää siltä, että tämä on niin kuin hakattu naama on tuollain muusiksi tässä kansipaperissa. Ja tää on joku tämmönen Archer Video. Näillä ei varmaan kauhean monta julkaisua ole, kyllä, mutta jostainhan se piti aloittaa sitten tää julkaisutoiminta Suomessa. Ja oon iloinen siitä, että Archer Video otti rohkein ensimmäinen askele. Tää on tämmönen hieno, mä tykkään näistä kansista, joka tällä jatkuu niinku yhtenäisenä niinku takakannesta niinku etukanteen. Se on aina jotenkin hieno, hieno, hieno systeemi. Se ja esimerkiksi toi äh, Zombie Flesh Eatersin UKX on just tämmönen kansi. Siitä on aina tykännyt kyllä. Ja hei. Ai ai. Tää nyt valitettavasti, tää ei ole mikään semmonen hajuvideo, mutta niin kuin tuolta kun jos nuuhkasee tänne, niin haisee semmonen lievästi semmonen perunakellarimainen haju. Eli siis voi niin kuin todeta, että kyllä nämä, nämä kasetit on kyllä niin kuin vähän, vähän jo ikää nähnyt. Että tota, kosteutta on varmaan jonkun verran sitten niin kuin imenyt itseensä, joten josta tulee tämmöinen sitten tämän tyylinen haju. Ai, ai, ai. Hieno, hieno. Hieno löytö, hieno löytö. Ja jälleen kerran kiitokset sinne Helsinkiin. Ei kun Turku, ante Joo. Mutta joo, hei, eiköhän nyt ole aika taputella tämäkin jakso sitten kunnialla. Kunnialla purkkiin sitten. Ja tuota, muistakaa tilata tämä kanava, muistakaa tykätä Facebookissa. Ja kiitos siitä, että menette myös käymään tuolla videospace.fi sivulla, jonka osoitteen näette tässä sitten. Joo. Kiitoksia kaikille katsojille. Mukavaa, että jaksatte katsoa aina tänne asti, koska niin kun, onhan se, kyllähän se teiltäkin vähän vaatii efforttia. Mä nyt lopettelen, koska mulla alkaa taas, alkaa taas tota noin, niin, ääni pikkuhiljaa loppuu ja suutakin vähän kuiva. Mitähän sitä menisi juomaan? En tiedä. Mennäänpä katsomaan. Mutta joo, nähdään ensi sunnuntaina. Moro, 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 moro.